No niin, siellä on sitten Maso valmiina. Ensinnäkin onnittelut, 3 pistettä teille. Tuossa vähän puhuttiin, että te olitte ehkä tämän 60 minuuttia vähän semmoisella fressimmällä jalalla, ehkä vähän niin kuin aggressiivisempia, ehkä vähän fyysisempiä, mutta silti äärettömän tasainen jääkiekko-ottelu. Miten itse tuon 60 minuuttia näit? No, kyllähän sä ammattilainen oot, kyllä sä ihan oikein sen sinänsä näit, että ei me tänään hyviä oltu, kyllä meillä jäi niin kuin vajaaksi toi tekeminen, ja se näkyy noissa erikoistilanteissa, että vastustaja selkeästi parempi erikoistilanteessa. Meillä vuosi se vähän oli ehkä luulotautteja ja vähän taas hakattiin päätä seinään niissä asioissa. Ja saatiin onneksi maalinteko, tehokkuus oli tänään kohdillaan. Me tehtiin hyvin paikoista maaleja. Et se oli niinku se, mikä meistä teki voittajan tänään. Ja se on loppupeleissä nyt tässä, kun lähdetään kotiin, niin se on ainoa asia, mikä merkitsee, että tehtiin enemmän maaleja. Mutta kyllä meidän pitää pystyä paremmin pelaamaan, että ei missään nimessä ihan tyytyväinen siihen peliin. Mitenkä sitten otettiin noin ennen peliä noin muutama kysymys tuossa, niin ensimmäisenä, oliko Härkälä rytmittänyt ja miehittänyt miehistönsä sillä tavalla niin kuin odotit ennen peliä? Joo, supersumppuahan se on aina, mutta pyrittiin vastaamaan. Ja sitten oli nämä muut Sedlakin takakarva plus blokit. Mä en tiedä, näkyykö niitä niin paljon, kun se jätkä veteli tuolla hyökkäyspäässä kiekkoja maaliin, mutta mitä sä oot niistä tyytyväinen? Oletko tyytyväinen Sedlakin kiekottomaan peliin? Seppo tuli meille Imasalta ja oli aika paljon tekemistä itseluottamukseen ja peli-ilon kanssa. Ja me ruvetaan pikkuhiljaa nauttimaan Sepon kanssa taas tästä pelaamisesta ja elämästä. Ja sitä kautta mä uskon, että meille tulee vielä valoisa tulevaisuutta. Ainakin hänelle, en itsestäni tiedä, mutta hänelle ainakin tulee. Sitten nostit teidän neloskentän kehiin, heitä varmaan tekemistä tänään vai mitä? Joo, ei valittamista siinä, että tekee työnsä illasta toiseen kyllä hyvin ja kasvaa koko ajan siinä, niin ihan huippuduuni. Ja viimeinen nosto, se oli sitten Pynnösen paluu ja sitä kautta Hermeksen kovien pakkien haastaminen, että kumman maalielostapeli ja muu onnistuu. Pynnönenkin mielestäni erittäin hyvä peli tänä. Kyllähän nyt kuitenkin 5-5 ei tainnut Hermes tehdä yhtään. Erikoistilanto erikoistilanteita, että 5-5 kuitenkin ehkä sitten pystyttiin ne pahimmat paikat ottaa pois. Vaikka Kokkola tosi varallisesti toimitti kiekkoon maalille, niin sitten kuitenkin saatiin sinne eliboundille päästy. Niin sinänsä mä oon tyytyväinen siihen meidän box-out-pelaamiseen siellä omissa. Sitten vielä loppuun tähän omat sanat tästä ottelusta ja mahdollisesti tulevista matseista. No ei, lähdetään kotiin ja ihan mahtava juttu. Ensi viikolla saadaan ottaa yleisöä halliin ja mä toivon, että jokainen rovaniemeläinen pamahtaa paikalle sinne, että saadaan tuettua tätä toimintaa. Ja ihan mahtava juttu, että nyt saadaan. Niin tässä saadaan vielä makea kevät kyllä kaiken puolin. Kiitoksia oikein paljon, Maso Lehtonen, onnittelut vielä 3 pisteestä. Kiitos, tsemppi. Voisiko tällä kertaa sanoa, jos viimeksi tai silloin kun pelasitte Kiekkovantaita vastaan, niin heillä oli nousujohteinen peli, niin voisiko tänään sanoa, että Hermekseltä nousujohteista peliä, jos ei nyt ihan viimeistä paria 3 minuuttia mukaan? No ei, kyllä mä ihan kohtalaisen tyytyväinen olin niin kuin monenkin pelaajan ilmeeseen tänään ja semmoiseen taistelu- ja kehokieleen ja tunnetasoon, mitä ollaan saatu nyt viime peleissä aikaiseksi. Että eka erä niin kuin tulos oli karu, siinä muutama iso ja raaka virhe tavallaan, niin se oli sitten 3 maalia vähistä paikoista, että vastustaja oli tehokas siinä erässä, mutta ihan kohtalaisen tyytyväinen läpi peli meidän ilmeisesti. Se on ihan mukava kuulla. Tosiaan tuntui siltä, että varsinkin ensimmäisessä erässä tuo Roki pystyi kääntämään nopeasti peliä pystysuunnan jääkiekossa. Ja mainitsit itsekin tuossa, että ne oli niin kuin noiden virheiden takia. Näetkö mitään muuta syytä, miksi Roki ehkä pystyy juurikin? Onko se vaan se pelkästään tehokkuus vai mikä siinä oli, että he pystyvät noin hyvin aloittamaan sen eka erän tuloksellisesti? No kyllähän he käänsi vastaan hyvin ja tuli niin kuin hyviä suorahyökkäyksiä pelasivat ja hyökkäsi neljällä pelaajalla. Tämä oli ihan tehtyjä maaleja, ettei siinä niin kuin mitään. Kyllä, juuri näin. Otetaan sitten vielä mistä puhuttiin ennen peliä, eli tosiaan nämä Mason reagoinnit teidän taktisiin muutoksiin, niin miten löytyykö sieltä Masolta reagointia tähän teidän uuteen pelitapaan? No ei meillä mitään pari uutta juttua oli, mutta tavallaan kyllä sieltä aina niin kuin vastustaja pystyy reagoimaan hyvinkin, että ei siinä mitään ihmeellisempää. Kyllä, maalivahtipeli tänään ei varmaan sen enempää tarvitse, että siitä keskustella. Herätyksenä maalivahdin vaihto ja Tammiselta kuitenkin loistava peli sitten, kun tuli Aski. Joo, oli hyvä sen mitä oli, että tietenkin Rasse jätettiin sitten vähän yksi tuohon, mutta ei ollut itsekään ihan sellaisessa moodissa, kun hän on tuossa parhaimmillaan ollut. Että tavallaan nuori maalivahti, hänelläkin on
opitiet, miten pystyy lataamaan 3 peliä viikossa ja miten valmistautuu. Että, niin kuin sanoin, jätettiin vähän yksi, mutta ei varmasti ollut niin kuin se moodi sellainen kuin hän on parhaimmillaan ollut. Toivoit tänään neloskentältä hyökkäävää tukea siihen vielä Vilhelmi Myllyllä sitten pelaamaan omien vahvuuksien kautta. Se ei nyt varmaan tänään oikein onnistu, kun kenttiä vaihdettiin jo toisessa erässä. Joo, ei me sieltä saatu sillain niin kuin hyökkäyspeli kyllä tukea. Ja viimeisenä oli tuo ylivoimapeli, johon toivoit parannusta. 2 ylivoimamaalia mielestäni ylivoima oli tänään ihan hyvän näköistä. No joo, suoraviivaisempaa ja ammuttiin enemmän ja tavallaan niiden kautta sit saatiin tiloja maalille ja tehtiin 2 maalia siihen tyytyväinen. Ja sitten tietenkin Sippala hieno alivoimamaali, mikä oli semmoinen niin kuin tahdon osoitus johtajuudesta ja siitä, että toi meidän peliin mukaan, niin siihen tosi tyytyväinen. Pisteiden valossa et varmasti ole tähän viikkoon tyytyväinen, mutta mitä tästä voidaan viedä ensi viikkoon ja mitä pitää parantaa? No, kaikki tarvii saada peleille. Tänään oli 2 kerroksen väkeä pikkusen, että varsinkin meidän nuoriso-osasto tänään niin veteli ohi peliä. Että tavallaan se ei käy, vaikka 3 peliä viikkoa, niin sun pitää pystyä joka ilta lataamaan ja oppimaan siitä. Ja niitä tulee, että jos sulla menee yksi kahdesta ohi, niin se on niin kuin, ei se ole hyväksyttävä homma. Et me tarvitaan kaikki mukaan tähän juttuun. Kiitoksia oikein paljon Jere Härkälä ja tsemppiä tuleviin matseihin. Kiitos.